Moikka! Mä oon Sanni, aloitan 3. vuoden opinnot Jyväskylän yliopiston kemialla ja toimin yhtenä teidän ensi syksyn tuutoreista. Tervetuloa! Moro! Mun nimi on Tomi. Mä toimin nyt toista kertaa tuutorina syksyllä ja aloitan myös mun 3. eli kandivuoden opinnot. On ihan älyttömän hienoa, että just sä oot valinnut kemian Jyväskylän yliopistossa sun opiskelupaikaksi. Pääset tekemään nyt varsinkin myös ekana vuonna jo tosi siistejä asioita esimerkiksi labrassa, mutta myös tulee olemaan paljon hienoja opiskelutapahtumia sekä myös opiskelijakulttuuria ja totta kai myös välillä sitä opiskelua itsessään. Sitten myös kaiken lisäksi pääset hankkimaan nämä tosi hienot valkoiset haalarit, jotka ei ole kyllä ehkä enää mulla niin valkoiset, mutta teillä ne on ainakin lumenvalkoiset alussa. Mutta ei mulla oikeastaan muuta. Hienoa, että olette päättäneet lähteä Jyväskylään. Mä lähden nyt tuolla Espanjan orilla kesäloman viettoon ja nähdään syksyllä. Moikka, täällä Evelina Nieminen 11 tuutoreista. Ja ensinnäkin onnittelut opiskelupaikasta kemialla. Mä oon tosi innoissani tulevasta syksystä, siitä mä pääsen näkemään teidät. Mutta nyt mä haluan vaan sanoa, että nauttikaa kesästä ja nähdään sitten syksyllä orientaation merkeissä. Moikka! Moikka, mä oon Tiia, toisen vuoden opiskelija ja yksi teidän tuutoreista. Hei, tervetuloa kemialle! Viettäkää ihana kesä ja sit syksyllä nähdään. Moikka! Niin, terve kaikille. Mä oon Juho Jormalainen. Mä oon nyt tulevana syksynä 3. vuoden kemian opiskelija tuolla Jyväskylän yliopiston kemian laitoksella. Ja nyt toista vuotta toimin tuutorina tällä kertaa teille. Onneksi olkoon teidän paikan saamisesta täällä meidän yliopistolla. Toivottavasti teidän opiskeluaika tulee olemaan yhtä antoisaa kuin se on mulla nyt ollut nämä viimeiset pari vuotta. Mä voisin kertoa tähän mun lyhyen esittelyosuuteen, että mitä mä toivon tai toivoisin, että te kokisitte teidän opintojen aikana. Mä toivon ensinnäkin, että orientaation viikolla te löydätte mahtavan porukan kavereita, kenen kanssa te pystytte aina hengaamaan. Mä toivon, että teidän opinnot sujuu ilman sen suurempia ongelmia. Mä toivon, että te tulette olemaan osa meidän kemistien opiskeluyhteisöä täällä yliopistolla. Ja että te olette mahdollisuuksienne mukaan aktiivinen osa meidän kukoistavaa kemian opiskelun yhteisöä. Yes. Orientaatioviikolla sellainen vinkki, että nukkukaa hyvin. Älkää olko niin kuin minä, kello on tällä hetkellä noin 3:30 aamulla. Nukkukaa hyvin, se tulee olemaan raskas viikko. Hei, mun nimi on Emmi. Mä oon ensimmäisen vuoden opiskelija ja sivuaineena mulla on bio- ja ympäristötieteet sekä nyt syksyllä on tarkoitus aloittaa saksan kieli ja kulttuuri. Ensi lukuvuotena toimin myös tuutorina, eli nähdään siis syksyllä, jos päädytte tulemaan tai valitsemaan kemian alan Jyväskylässä. Mutta ennen sitä muistakaa nauttia kesästä ja ottakaa leppoisasti ja rennosti. Minä kuittaan.